Hei vaan ja tervetuloa Suomen mobiiliasiantuntijoiden opetusvideoihin. Minun nimeni on Markus Söderblom ja toimin oppaanasi tässä videossa. Tervetuloa mukaan oppimaan. Tässä moduulissa käsittelemme Windows Phone-laitteiden Nokia Here Maps-sovelluksen käyttöä. Nokia Here Maps-sovellus on karttasovellus, joka toimii samalla periaatteella kuin auto- ja navigaattorilaitteet. Sovelluksen ja laitteen avulla voidaan hakea karttoja ja osoitteita sekä myös erilaisia palveluita ja yrityksiä käytännössä mistä päin tahansa maailmaa. Kartat eivät ole kuitenkaan valmiina tallennettuina laitteeseesi, vaan ne on haettava joko etukäteen manuaalisesti tai paikan päällä navigoidessa datayhteydellä automaattisesti. Seuraavaksi aloitamme harjoituksen, jossa harjoittelemme Nokia Here Maps-sovelluksen käyttöä. Esimerkkilaitteina meillä on käytössä Nokian Lumia 820 Windows Phone 8 laite, mutta oma laitteesi voi olla myös jokin muu Windows Phone 8 käyttöjärjestelmää käyttävä laite. Harjoituksen seuraamista helpottaakseen voit tarvittaessa laittaa videon paussille ja kelata aina videon harjoituksen alkuun. Aloitetaan siirtymällä laitteen sovelluksiin ja avaamalla Nokian Here Maps-sovellus. Siirry ensin sovellusten päämenuvalikkoon, jossa sijaitsevat kuvakkeet erilaisille sovelluksille. Etsi kuvakkeiden joukosta Nokia Here Maps-sovellus ja klikkaa se sormella auki. Nokia Here Maps-sovellus avautuu.